Hyvää keskiviikkoa ja siinä samalla vuoden viimeistä päivää tässä nyt viedään. Meillä on täällä melko vilponen, koska täältä tuntuu tuulevan jonkun verran täällä Kuusamossa. Ja täällä on yli 16 astetta pakkasta tällä hetkellä ja kiristyy iltaa kohden, että illalla ja yöllä sitten vuoden vaihteessa pitäisi olla reilusti yli 20. Et taitaa tulla aika vilponen. No se onneksi se tuuli sitten illalla tyyntyy, mutta täällä on 4-5 metriä sekunnissa vietää tuuli, niin täällä on aika vilponen kyllä. Ja pakkanenhan narskuu mukavasti kengän alla. Täällä on tullut ihan pieni himppanen lunta yön aikana. Sillä lailla, että mies tossa harjas rappuset. Hän meni laittamaan nyt taas leiviuunia valkea. Mä lämmitin eilen kanssa siellä sit. Tai molemmissa oli valkea vanha pirti noissa tulisijoissa. Mies laittoi ekaksi aamusti tiilitakkaa ja mä sit iltapäivällä leiviuuniin. Niin nyt saa jatkaa hommaa. Joo, se rupeaa olemaan tämä vuosi aika lailla niinku lopuillaan. Ja mies kun menee töihin, niin me tossa sit syödään ennen kuin hän lähtee. Me syödään lounaaksi semmoset nakit ja ranskalaiset ja perunasalaatit. No niin, hän laittoi tuohon nyt sitten valkeen. Ja mä laitoin kuuselle vielä vettä, että kyllä se saa nyt osa sit, ol viikonlopulla mä se varmaan riisuin ja katsotaan sit minä päivän se tosta nostetaan pihalla, mutta kyllä mä nuo koristeet ainakin tosta nyt varmaan sit tässä viikonlopun aikana ota pois. Ja kun se on just tosiaan semmoinen, että se joka päivä sillä nyt täytyy vähän vettä antaa, niin siinä on semmonen riaasa. Ja en mä sitä tosa, me ollaan sitä nyt pian kuukausi tuossa katteltu, niin kyllä se on vähän jo semmonen, että sen saa sitten tosta jo pois laittaa. Ja vähän tietysti sitten näitä muita tämmöisiä enempiä olkipukkeja sun muit, niin saa nyt vielä joululiinat vaikka ollakin, mutta täällä ei se niin väliä ole mitä täällä on, mutta kuitenkin nämä isommat tästä sitten. Ja kyllä toi kynttelikkökin tossa on, se on ihan semmonen hyvä valolähde sit kumminkin tässä, kun tää nyt vie se päivä on niin kovin lyhyt, niin tulee aikaisin hämärää, että jos tässä just lämmityshommissakin, niin se on ihan hyvä, kun se on tossa semmosen valona. Ja tommonenhan nyt tuo LED-juttu, niin sehän ei vie oikein mitään sähköäkään, niin se joutaa sitten olemaan valolähteenä. Täällä ei vaan niinku tämmöisessä pirtissä niitä pistokkeita, just kauheasti on, niin ei voi pistää semmosia oikein niitä kaikennäköisiä pienempiä valoja. Niin semmosia, mutta mä lähden koirien kanssa tekemään pienen lenki kattoo, miten meidän vanha pappa, se on varmaan jo sen verran kova toi pakkanen, että se ei välttämättä tykkää, että on noin kylmää, mutta sillä pistetään tietysti takkia päälle ja saa viivikin takkiin, niin pysyvät vähän lämpimänä. Mutta kattelkaa te sillä aikaa, kun mä teen vähän lenkkiä, niin katsotaan tähän väliin tuo eilinen, kun mä tein perunasalaatin, niin katsotaan siitä vähän pätkää. Mulla on täällä nyt alkamassa, tänäänhän on tiistai-iltapäivä. Ja mä oon tänään keittänyt meille ruuaksi ennen kuin mies lähti iltavuoroon, niin mä keitin meille kattilallisen perunoita ja tossa on jäännösmäärä. Niistä meinaan nyt osan kuoria ja mä teen itse tähän astiaani kermaviilin. Ja äsken vielä kävin tuolla vanhassa pirtissä leiviuunia vähän siellä kohentamassa, niin otin lisää sipuleita sieltä ja toin tänne, niin kuorin vielä tämän sipulin. Ja sitten tässä on valkosipulia, sitten on loput tosta jouluselta ruohosipulilta, mitä mulla oli sitä
juttuja varten, sitä kalakaakkuu varten. Sitten on omenaa tuolla vielä ollut, kermaviili. Sitten on maustekurkkuja. Ja siinä tulee sitten vähän sinappia, mustaa pippuria, suolaa ja ehkä ripaus sokeriikin pistetään. Ja just noi perunat mä nyt sit kuoria palottele. Ne on nyt jähtynyt hyvin. Elikkä tarkoitushan olisi tehdä se perunasalaatti, valkosipulinen perunasalaatti. Ja se on nyt tämmöisellä hiukan, että kun sattuu olemaan, niin ei heitet haaskuu, vaan pistetään sekisin ja siitä tulee semmoista kivaa näköä, kun siellä on vähän tuommoista ruohosipulisilppua, niin sekin antaa siinä semmoista väriä. Tämmöinen olisi tarkoitus nyt tehdä. Mä otin aamulla tosta puolikkaa vielä saaristolaisleipää ja äsken nyt sit vielä tullessani nappasi tuolta Vanhapirtin pakkasesta kylmäsavu. Se on tuo saaristolaisleipä kans hyvää, niin saa huomenna tehdä sit vähän vielä herkkuvoileipääkin siitä sitten. Elikkä tuo mieshän menee huomennakin iltavuoroon ja hän on varmaan ihan yhteen asti sit yöllä töissä. Hänellä on siellä vähän jotain semmoista liittyen uuden vuoden juhlintaan, niin hänellä on sitten semmoinen joku homma siellä vielä viimeisen hoidettavana, niin se menee tosi pitkään se hänen uuden vuoden yönsä. Ja sitten menee vielä uuden vuoden päivänäkin taas iltavuoroon, eli taas on tämmöiset, että nämä meidän juhlapyhät on niinku tätä, että hän tekee töitä ja mä oon täällä kotona, köksänä, talkkarina. Tänään nyt sitten tyhjennettiin tuo meidän likakaivokin vihdosta. Viimeisiin oli semmoista pientä sählinkiä vähän, kun yhteen auto ei sopinut toisen ja sitten toinen ja oli aikamoista maili- ja puhelivaihtoa tuossa miehelle. Mutta tänään nyt kävi sitten auto tyhjentämässä meidänkin kaivo ja meitä on nyt sitten pari siinä kimpas, niin tuli sitten vähän halvemmaksi. Ehkä ainakin, katsotaan kun lasku tulee. No joo. Mutta joo siis, että nyt hän tekee töitä, niin mä ajattelin kuitenkin sitten huomenna meillä tehdä semmoisen, että meillä olisi vähän ranskalaisia, ja siis ranskaperunoita ja nakkeisiin ja sitten itse tehty perunasalaatti siinä ennen kuin hän lähtee töihin, niin voitaisiin sillä vähän juhlistaa sitä uuden vuoden aattoa. Et muuten se on, että hän tekee töitä ja mä olen täällä ihan hissuksia kotona, mutta mä nyt etään vähän matkaa taas eteenpäin, niin mä sitten vähän näytän tuossa, kun mä niitä aineita tuossa rupean sevottelemaan. Katsotaan. Nyt on päästy tähän vaiheeseen, että mulla on täällä omena ja peruna. Ja sitten mä oon tässä pienistänyt sipulit. Siellä on valkosipuli ja se tilli ja tavallinen sipuli. Pistetään ne tohon. Tulee kivasti tosta ruohosipulista vähän tuommoista erilaista väriä. Ei ole pelkkää vaaleita hailakkaa. Sitten me voitaisiin laittaa siihen toi mustaa pippuria. Noin. Sitten vähän sinappia. Tuosta muutama. Aika tulee valkosipulista. Ei valkosipulistakin, mutta toi mustasta pippurista. Pistetään tosta vähän suolaa. Sitä täytyy sitten maistaa. Sitten me otetaan hiukan sokeria. Kun suola ja sokerihan tuo makuja esiin. Sopii niin suolaseen kuin makeaankin, niin niinhän monessa kakkuresepteissäkin on se suola tämmöisissä leivonnaisissa. Sitten me avataan tämä. Kermaviili.
Ja sitten tulee noin suolakurkut. Sitten täytyy vähän maistaa, että miltä tarvitaanko jotain mustaa pippuria vähän lisää. Tietenkin sitten maut paranee tuolla jääkaapissa, kun tää saa sit maustua. Niin. Ja just noista tai maustekurkuista tulee sitä suolaisuutta, että ei sitä kannata tässä vaiheessa ruveta maistelee liiaksi. Mutta katsotaan. Nyt siellä on sitten maustekurkutkin sevotettu. Nyt me voitaisiin sitten vähän maistaa, että mikä on tämä maku. Oho. Ehkä aavistus. Lisätään suolaa. Sen verran paljon tuota perunaa, että se kuitenkin vie sitä. Ja kun ne on jo maustekurkkuin, niin eihän ne ole nyt niin suolaisia. Se olisi eri, jos ne olisi oikein suolakurkku. Ja siitä puheen ollen, niin olen tässä nyt eilisen ja tämä päivä vähän tutustunut hapattamiseen, eli tähän hyvin vanhaan tapaan säilöö kasviksia, vihanneksia, marjoi, ihan mitä vaan hapattamalla on säilytelty kaloista ja tämmöisestä lähtien. Sehän on ollut tietysti, kun ennen kuin ei niitä jääkaappeja eikä pakastimia ollut, niin hapatettiin. Ja tästä nyt sitten, kun mä näytin sitä mun aamiaisjuttua, niin että on sitä hapankaalia, niin mäpä ajatellut, että mäpä tässä teen nyt joku kerta sit itse hapankaalia. Niin mä oon sitä koulussa tehnyt siis puutarhurin, kun meillä kuului tietysti tuo jatkojalostus, niin kun on tuotantopuutarhuri, niin meillä oli jatkojalostus myös, niin me tehtiin tyrnistä, puristettiin tyrnimehua, sitten me tehtiin marmelaadia erilaisista marjoista ja sitten me tehtiin just hapankaalia. Mahdettiinko me jotain muut tehdä, mutta hapankaalia. Mun hapankaali onnistui oikein todella hyvin. Mä muistan, kun mä tein sitä aika iso ämpärillisen ja toin sen sitten kotiin, oli koulussa ja tekentyy siellä kylmiössä ja sitten niinku purkitukseen kotiin. Mun äiti oli ihan hulluna sitten, kun se oli valkosipuli hapankaalia. Mä en silloin niin kauheasti siitä itse tykännyt. Äiti oli aivan tohkeissaan siitä, että se meni hänellä käyttöön. Mutta nyt mä olen siihen kanssa sillä lailla tykästynyt ja kun se on kyllä todella terveellistä, niin mä ajattelin, että mä teen nyt sitten itsekin kokeile. Täytyy nyt ensi kerralla, kun menee kauppaan, niin ostaa valkokaalia ruveta tekemään. Mutta tämä olisi nyt tässä, eli meidän perunasalaatti menee nyt jääkaappiin maustumaan ja huomenna sitten syödään vähän nakkia ja ranskalaisten kanssa. Eipä tässä nyt sitten tällä erää muuta. No niin, saitteko te perunasalaatti pätkät katsottua? Me ollaan täällä nyt lenkillä. Joo, ja kyllä se vähän toi pappa on sitä mieltä, että täällä on liian kylmä tassuille. Ja tossut ei tahdo pysyä, niin joo, kyllä täällä on niin tää keli nyt semmonen, että en lähde tonne jäälle tänään nyt hiihtämään edes sitä lyhyttä lenkkiä, koska tää ei ole kyllä kauhean miellyttävä tää viima, mikä täällä on, ja se on tuolla jäällä tietysti ihan vielä rajumpi, kun tässä on vähän sentää puita suojana. Kurja juttu, kun se vasta sit iltaa kohde tyyntyy, niin en mä kyllä ton tohdi mennä. Ei saa
suksiika laitettua niitä siteitä, kun näpit jäätyy ihan just saman tien. No, ei se. Toivotaan, että uusi vuosi ja olisi sit uudet kujeet, että päästäis huomen sitten hiihtelemään. Sieltä savua tulee. Kurkataan vähän mikä on lintujen ruokatilanne. Laitetaanko me niille siemeniä? Kyllä mä tuolta sisältä kattelin, että siellä nyt on, mutta katteli kiikari kanssa, että näin, että siellä on, mutta se ei nouse tosta kyllä kauheasti. Kyllä siihen voisi tietysti laittaa, niin se on sitten huomenna aamuun asti. Riittää siellä aamuruuaksikin. Joo, mä laitan vähän hellissä. Vuosihan on hyvä tälleen lopetella herkulla, eli tässä on sitä, mä otin eilen tuolta kylmäsavulohta ja terkut sinne Heidi Marialla katteli, että hän siellä huitasi ihan laadukasta kylmäsavulohta leivälleen ja mainitsi meikäläisen siellä, että olisi niinku hauska maistaa joskus tämmöistä niin sanotusti itse tehtyä, niin suurin erohan siinä niin on siihen vakuumipakattuun kaupa. Tämäkin oli tietenkin pakastimessa vakuumissa, kun se on paras kyllä tälle se vakuumi, mutta suurin ero varmaan on siinä koostumuksessa. Tämä on niinku semmoista napakampaa, tämä itse tehty. Ja totta kai se maku on myös aika paljon erilainen, mutta se koostumus on hirveän paljon erilainen. Että niissä paketeissa, kun totta kai ne on ohkaisiksi leikatut siivut, niitä on vaikea ottaa silleen ehkä irti toisistaan. Ja se on vähän semmoista lötköä ja sitten se muuskaantuu helposti semmoiseksi. Varsinkin ne halppis, mitkä mainitsi siinä kommentissakin, että kyllä niissäkin se laatu ratkaisee, että jos ostaa semmoista vähän parempi hintasta, niin kyllä se on selkeästi se tuotekin on parempi laatuinen. Mutta tässä sitä nyt sitten on tää on kello 11, onko tää nyt sitten brunssi, koska me syödään tuossa muutama tunnin päästä kuitenkin se, kun isäntä kerran töihin lähtee, niin me syödään se ranskalaisnakki, perunasalaatti, ruokailu, niin tää on varmaan sitten semmonen brunssi. Mut nyt nauttimaan tästä. Nää on pari päivää tässä sit kukkinut ja nyt kyllä tuoksuu, mut ei mitään yltiöpäisesti. Ja ne näkee, että ne on tommosia halpoja sipuleja, niin ne on vähän tommosia harvakukkasia. Se ratkaisee sen kukkien määrä. Sipulihinta. Ja eikä tietenkään tämmönen, mitä tääkin maksoi muutama euro, tää 3 sipuliruukku, niin se tietää, että se sipulihinta on melko edullinen niissä. Kun kyllä siitä jokainen ottaa vähän välistä, niin se on ollut kyllä aika halpa sipuli. Mutta kyllä niistä tuntuu aika, tällä kun tässä lähellä on, niin varsinkin tulee aika voimakaskin tuo tuoksu, mutta kyllä ne tuossa nyt saa olla. Tuoksuko on siinä vielä hetken aikaa. Mutta ehtipäs kuitenkin kukkii vielä tämän vuoden puolella, kun mä ajattelin, että eikö ne nyt lainkaan rupea niinku aukeamaan. Mutta kyllä ne on tuossa muutama päivä tuoksunut jo. Ja se on nyt sitten vaihdettu uusi seinäkalenterikin tämä, minkä mä olin tuolla joskus, onkohan se ollut marraskuu vai lokakuu puolella, kun tilasin tämä yläkuukustannuksen kuukalenteri, missä on nämä monenlaiset merkinnät, kun täällä on näitä, kun katsoo, niin on noita merkintöjä, niin kun mulla oli viime vuonna semmoinen niin taskukalenteri tai semmoinen kirjamallinen, mutta se jäi jotenkin aika vähällä käytöllä, niin mä ajattelin, että kun tätä tulee katsottua kumminkin tässä keittiöseinällä, niin selitykset löytyy sitten tuolta takaa, kun siinä on paljon tosiaan noita kirjainlyhenteitä ja sitten noita symboleita, niin miksi tuossa nyt nähdään, että lauantaina on täyskuu. Et tuli vaihdettua se tuohon jo
viime viikonloppun, varmaan sunnuntai, koska mä sitä laitoin, koska tässä nyt tietysti on toi loppukuukauden päivät, eli joulukuu nämä päivät, niin tuli vaihdettua. Eli nyt lähdetään sitten tammikuuta kohta menemään, niin kyllä se syyt kalenterikin laittaa kohilleen. Kello rupeaa tulee 1:30 ja mä katsoin tähän meillä vähän pöytää ja siinä on kaupa Italia-salaatti. Oma perunasalaatti on viety oli jääkaapissa ja siinä olisi ranskaperunat ja sitten meillä on näitä Kivikylä vanhaa ja nakkei. Ja siellä on haalea vesi, missä on sipulia ja maustepippureita, niin kun nakkejahan ei tietenkään, ei niitä ruveta keittämään, koska sittenhän ne räjähtää, eikä valmis kypsää tuotetta tarvitse enää keittää, vaan se lämmitetään. Niin mä noudatan isoäidin ohjet ja se kiehumispisteeseen asti pidetään tuossa levyllä. Eli että ne nakit laitetaan tuon haaleeseen veteen ja sitten vasta levy päälle ja odotetaan, että siihen kiehumispisteeseen sitten otetaan levy pois päältä, kaadetaan vesi pois ja pistetään levy takaisin päälle ja ilman sitä keitinvettä niin nopeasti käytetään nakkeita tuossa levyllä vähän ja hölskytetään, niin saadaan niistä ylimääräinen neste pois ja niistä tulee semmosia napakoita naksahtavia nakkeja, niin muutama kerran tehdään sitä, että pistetään kuuman levyllä hetkeksi aikaa ja sitten hölskytellään ja tehdään semmoiset napakat nakit. Mäkin ajattelin syödä, en muista kyllä koskaan syönyt nakkeja, mutta voisin nyt syödä. Joo, siinä on ihan nyt sitten meidän ruoka tällä kertaa, niin mies meni laittaa autoa lämpeämään ja täällä on 17 astetta se pakkanen nyt, en mä tiedä onko se, kyllä se varmaan kiristymään päin, koska illaksi sitä luvataan enemmän, niin mä oon ollut tässä nyt ihan sisätiloissa. Mä vähän tuolla varsiimurillakin tosta, ihme kyllä oli tosi vähän mitään roskaa, mutta vähän kuitenkin otin tästä keittiöstä ja olohuoneesta tuossa, missä ollaan nyt enemmän oltu ja kuljettu, niin tein semmoisen pikaimuroinnin. Mutta ruoka tästä nyt sitten tekeentyy, niin mies pääsee sitten töillensä. Tässä olisi niinku lyhykäisyydessään meidän uuden vuoden aaton päivän hetket nyt tähän saakka. Ja se on sitten tosiaan miehellä työn merkeissä ja mulla ihan tässä kotoilua. Tarkoitus on ihan katsella tuolta YouTubesta ja ehkä jostain Yle Areenasta jotakin tai taidan ihan viettää semmoista rauhallista. Ja mulla olisi hiukan tuossa koneella semmoisia kirjallisia tehtäviäkin yhden ylläpitämäni ryhmän osalta. Olisi vähän niitä tehtäviä tuossa noin, niin mä voisin vaikka niitäkin tehdä. Mutta meinaan ihan tuossa kotoilla ja rauhallisesti viettää sitä vuoden vaihdetta. Et täällä on tosiaan sen verran vilponen tää. Nyt ehkä vähän tuntuu, että tuuli ei ainakaan tähän nyt tunnu sopivaa, että onko tuuli vähän jo antautumaan päin. Niin koirien kanssa sitten joku lenkki tuossa vielä tehdään ennen kuin tulee ihan semmoinen pimeä. Niin Heija kanssa sitten vähän vielä, ainakin Viivi ehkä lähtee lenkille. En tiedä lähteekö sekään, mutta teen sitten ainakin itse pienen lenki. Joo, mutta mä haluan tässä kohtaa toivottaa teille kaikille oikein hyvää uutta vuotta ja kukin viettää sitä sitten valitsemallaan tavalla, joku haluamallaan ja joku vähän pakosta joutuu jotakin viettämään, niin kaikille teille sinne tsemppiä ja voimia ja iloa ja eloa. Ja tässä kohtaa mä en muuta sitten enää sano kuin, että heippa!